siis mä olen, tai että mun sukupuolikokemus on ehkä silleen ei-binäärinen, ja mut ja mun sisarukset kasvatettiin sukupuolineutraalisti. Ja ehkä tällainen niin kuin, lapsuuden jotenkin sellainen niin kuin, ympäristö, missä on kasvanut, niin on ollut tosi sellainen, niin kuin, positiivinen. Ja tosi paljon on painotettu tavallaan niin kuin, mun omaa valintaa ja sen tärkeyttä ja sen niin kuin mun valintojen, että mihin ne vaikuttaa ja että mikä on tavallaan sellainen syy-seuraussuhde jo ihan siellä lapsesta alkaen. Ja musta tuntuu, että niin kuin, että se kokemus oli mulle sitten tosi voimakas, että kun menee jonnekin peruskouluun, niin sitten siellähän sit yhtäkkiä niin kuin lokeroidaan tosi voimakkaasti. Ja se oli jotenkin tosi silleen niin kuin vaikeaa. Ja musta tuntuu, että se myös vaikutti tosi paljon silleen niin koulukeskittymiseen ja sellaiseen, niin kuin, että jotenkin se peruskoulun sellainen rakenne oli tosi raju. Että se oli ehkä eka kertaa, kun jotenkin kohtasi sen sellaisen, niin kuin, että on olemassa länsimaissa niin kuin kaksi sukupuolta. Ja se oli mulle jotenkin sellainen uusi ja outo asia. No se Bubble oli mun ekassa yksityisnäyttelyssä, tai sitä varten tehty. Ja mä kuvasin sen tuolla Helsingin Clarion hotellissa, jota silloin aikanaan mainostettiin niin kuin tornihotelliksi. Et tässä ehkä tulee jotenkin se ajatus just siitä, että se on niin kuin korkealla ja irtaantuneena omassa sellaisessa kuplassa. Ja mun mielestä se teos on niin kuin tosi paljon sitä, että miten mä itse oon tilassa, miten mä oon mun oman kehon kanssa ja että millä tavalla mun keho on jotenkin sellaisessa niin kuin etuoikeutetussa asemassa. Ja mun mielestä nämä kysymykset jotenkin, mä en tiedä, että miten mä käsittelen niitä, mutta siinä teoksessa ne tulee aika silleen niin kuin jopa ehkä päiväkirjamaisesti ylös, että vaikka siinä ei olekaan mitään sellaista niin kuin puhetta tai muuta, niin sitten se on enemmän sitä, niin kuin tavallaan, että miten pystyy kommunikoimaan keholla katsojalle